Paljonko myyntijuho nostaa penkistä? Myyjän pitää olla aina tikissä. Nyt lähdetään pumppaamaan rautaa. Ja tänään jos hyvä tuuri käy, niin saatetaan penkkimaksimia kokeilla jopa. Pitäis kyllä vähintään 120 nousta. Katsotaan miten käy. Selkää, rintaa, olkapäitä vedetään tänään. Nyt lähtee selkä, eka liike. Paljonko myyntijuho nostaa penkistä? No niin, 90. Tää pitäis nousta kyllä kevyesti vielä. Ota pikku lyönti tuon. Älä nyt siinä. No niin. 100, pakko nousta. Työnnä! Come on, 100. 105 nyt penkissä. Katsotaan miten käy. Pitää rykäästä. Vittu persekramppa. Persekramppa. Ei vittu nousu. Mitään mahdollisuutta. Joo, pitää varmaan ruveta treenaamaan penkkiä, mutta jouluna 120 kiloa. Kuvaaja struglaa pahasti. Tää ei halua enää munkaan salille. Joo, ja mä en tee sunkaan myöskään töitä. Okei. Voi. Näytti liian vaikealle tuo painojen laittaminen. Tiesittekö, että ojentaja on 70% kädestä? Eli kannattaa reenaa. Drop-setti loppuun. Tää on treeni viimeinen sarja. Vittu paina. Sitten viimeinen, että hauis näkyy. Ei vittu. Treenipaketissa ihan hyvä fiilis, 100 kiloa nousi. Nyt lähdetään syömään ja palautumaan ja sit huomenna treenataan uudestaan.